se miten sä käytät sitä on, sä laitat sitä pumpulilappuun. Kehitysehdotus mulla olisi klinikille. Tässä pullossa, ja tää on menossa mun ystävälle, kellä ei ole herkkä iho ja hänelle tää olisi superhyvä. Tämä on aivan upeeta korkki. Tämmönen korkki tähän olisi aivan best. Tätä kappaletta ei oo tällä korkilla, mutta olisi ihana. Sä laitat pumpulilappuun ja hierot kasvot läpi ihon silmänympäryksen alle, ja silmänympäryksen iholle ei kannata laittaa. Ja tämä tehdään siis aamulla, kun sä heräät ja ennen kuin alat meikkaa. Eli vedät koko naaman läpi. Ja tätä voi laittaa jopa 2 kertaa päivässä. Mä en aina laita enemmänkin ennen meikkiä. Mut voi laittaa aamuin milloin. Ja se nimenomaan laittaa ennen kosteutusta. Sen jälkeen, kun me ollaan nuoria ja lapsia, lapset ja nuoret ei tarvi ihon kuorintaa. Heidän iho hoitaa itse sen kuolleen ihosolukon poiston. Mut sit mitä vanhemmaksi me tullaan, niin meidän iho ei hoida sitä itse. Meidän ihohoukusiin alkaa kertyä likaa, kuolluttaa ihosolukkoa ja se pitää saada sieltä pois. Ja sitä ei aina saa pelkällä putsauksella, niin sä tarvit jonkunnäköisen kuorinnan. Ja aina jos meikkipohjassa on jotain vialla, se näyttää kurjalta, niin yleensä syypää on mitä sen alla on. Eli joko siellä ei ole kuorittu, eli siellä on hirveästi sitä kuollutta ihosolukkoa, tai kuollutta ihosolukkoa likaa. Tai toinen asia on se, mitä siellä alla on, mitkä ne tuotteet on siinä ihohoidossa käytetty. Toinen asia, mistä mä oon selittänyt, mikä liittyy tähän, minkä mä tilasin, on kosteutus. Eli sit kun on kuorinut tuolla klinikillä, niin sitten, mä kuulin just laivalta, että Shiseidolla on kans yksi tuote, mutta se on niin paljon kalliimpi. En ole lähtenyt siihen, mutta haluaisin kokeilla Shiseidon. Laivalla se oli joku 59 €. Siinä on joku silkkitekniikka ja siinä ei oo sillä ei happoa, että sitä pystyisi laittamaan silmänympärys jollekin. En tiedä siitä, jos sä tiedät, kerro alle. Mua kiinnostaisi. Eli Vamison. Ja tää on mainos, Oloaptookin mainos, eli sieltä mä oon tilannut nyt tätä ja ennenkin. Eli Vamison Deep Rich Toner. Ja tämä on täydellinen hoitoneste. Tää on kasvovesi, mut vielä kasvoveden semmonen hybridiserkku, joka on fitimpi ja vähän steroideissa. Eli tää on älyttömän hyvä. Ja tässä tää nestepohja ei ole vettä, vaan aloe veraa. Ja sitten tässä on fermentoituja ainesosia. Älyttömän kosteuttava. Ja tää on tää uusi puteli. Vanha on lasinen. This feels a little bit more luxurious, mutta ehkä tää on ekologisempi tai jotain. Ja matkustaessa kyllä tää on kivempi tietenkin tää muovinen. Kuten huomaa, mä oon käyttänyt jo vuosia tätä ja myös mun teini-ikäinen tytär. Siihen liittyen, eli sen jälkeen kun mä oon alkanut käyttää tätä, niin mun iho ei ole enää pintakuiva ollut. Eli mulla on sekaiho. Välillä voi olla vähän kuiva täältä niin ulkopuolelta, mutta sitten T-osa etenkin rasvottuu tosi herkästi ja voi mennä öljyseksi. Mutta sitten aikanaan mulla oli pintakuivuutta älyttömästi niin kuin joka puolella. Sen jälkeen kun mä oon aloittanut tätä käyttää ja tätä Clinicin 1.0, mikä on aivan best, niin ei ole ollut pintakuiva iho. Eli nyt mulla on ongelmana enää vaan sekaiho, missä on rasvottuvat T-alueet. Toinen asia, mikä on kuivuutta vastaan, on missä se on?